Tervetuloa Samun tiedekanavalle, joka tarjoilee matematiikan ja luonnontieteen herkkupaloja selvällä suomen kielellä. Tällä videolla tutustumme kolmeen lukujonoon, jotka eivät etene ihan niin kuin aluksi luulisi. Jos tykkäät matemaattisista pulmapähkinöistä, saat niistä hauskaa pohdittavaa. Nämä mieltä kutkuttavat nokkeluskepposet poimin uudelta TikTok-tililtäni, jonne sinunkin kannattaa tulla katsomaan vinkkejä tiedesisältöjä. Kärsimättömiä katsojia varten laitan pulmatehtävien oikeat ratkaisut videon loppuun. Mutta niitä et saa kurkkia ennen kuin olet edes yrittänyt keksiä seuraavat luvut noihin kolmeen jonoon. Ja nyt ensimmäinen mysteeri käyntiin. Kolmosen jälkeen mahtaa tulla. Nyt vain muutamaan luku- ja binääriesitykseen, niin asia selviää. Jos haluat tulla juttuun tietokoneiden kanssa, on tärkeää osata luvut mennen tullen myös nollien ja ykkösten muodossa ilmoitettuna. Mutta otetaanpa toinen lukujonamme kehiin. Se onkin luonteeltaan perustavanlaatuinen, koska siinä viuhuu alkulukuja. Aina on sopiva hetki käydä läpi ja tervehtiä alkulukuja, noita ikiaikaisia lukumäärien rakennuspalikoita. Mikäli intoudut pohtimaan niitä syvemminkin, ratkaisepa saman tien alkulukujen tarkkaa jakaumaa koskeva Riemannin hypoteesi. Ensimmäiselle sen pulmatehtävän ratkaisijalle on luvassa peräti miljoona Amerikan dollaria. Jäljellä on vielä kolmas ja viimeinen lukujonopähkinä. Harmi kyllä, minulla ei ole ihan miljoonaa tarjota sen ratkojalle, mutta hyvää mieltä saat kyllä tonnikaupalla, jos tämä tikkutehtävä sinulle avautuu. Keksitkö puuttuvat luvut? Haluaisitko tietää jonojen lukuja vielä pidemmällekin? Laitan ratkaisut tähän videon loppuun näkyviin. Lisäksi saat alta videon selostuksesta linkit kunkin lukujonon määritelmään sekä kaavoihin, joista näet kaikki jonon luvut ihan äärettömiin asti. Muista tilata Samun tiedekanava ja ottaa lukiossa pitkä matematiikka.